tuntenut on raskavasti, kun katson kansan tämän aiheisiin. Miks meillä kaikki kaunista touhulla ja suuri surkas tuo alhaisee? Miks meillä niin on monta mielipuolta? Miks vähän käyttäjä kantelee? Miks miestä täällä kaikkialla kaatuu, kun heinämiestä toiveen tosiaan? Mist aatteet tunteen miestä kaikki maatuu, tai kesken toimijansa katkeraa? Muualta tulta säihtyy harmaakset, vanhoissa hehkuu hengen aurinko. Me lukkoina jo syntyy sylilapset, ja nuori mies on haukas valmis jo. Kiitos, kiitos! Ja tähän välispiikkinä sitten, että ensi keskiviikkona ei muuten ole karaokea, vaan Suomi-Seuran kevätkokous, ja sinnehän teidät myös olette kaikki tervetulleet. Jo minä itse, miksi näitä mietin, se merkki varhaisen vanhuuden. Miksi seuraa käskyä en veren vietin, vaan kansan kohtaloita huokailen. On vastaus vain yksi Lapin suvi, sit aatellessa mieli apeutuu. On lyhyt Lapin linnun lauluhuvi, ja kukkaikku poistus ja riemuhuu. Mut pitkä vain on valtahetken, täällä aatteet levähtää kuin lennostaan. Kuulkaas ne alkaa aurinkoisen retken, ja jättävät jo jäisen Lapin maan. Oi valkolinnut vieras Lapin kesän, te suuret aatteet teitä tervehdän. Oi tänne jääkää, tänne tehden pesä, jos muutattekin mainin etelän. Oi oppi ottakaa ne joutsenista, ne lähtee syksyin palaa keväisin. On meidän rannoillamme rauhallista, ja turvaisa on rinne tunturiin. Avisten halki ilman lentäkäätte, tekoja luokaa maita valaiskaa. Mut talven poistuneen kun täältä näette, mä rukoilen, mä pyydän, palatkaa. Kiitos, kiitos.